on tyytyväinen siihen, että saatiin siis Sarjanne Paasosen tää esityssovitus, koska tää on myös hänen suomennos. Se toimii mun mielestä hyvin kesäteatterissa, koska se on ytimekäs. Ai, hänkö sulla aina soittaa? Kun mua tarvitaan, kyllä. No mikä oli niin kännissä, että suostui? Päähenkilö, herrat, ja paljastamatta kauheasti, että ketä nämä muut niin on, mutta sitten onko meitä 6? Aina Mika vihaillusjärjestyksiä. Näytäkin tarvitsevan sitä, ethän ole edes asunut partaasi vielä. On ollut vähän kiireitä. No alkuasetelma on se, että me tullaan, katsojat näkevät hääsviitin, josta herää 2 henkilöä. Toinen meidän päähenkilöistä ja sitten eräs neitokainen. Jotkut täytältä ohjat käsiin. Tai muuten meidän avioliitto alkaa täydessä kaauksessa. Hopi hopi. Okei. Sitten tässä alkaa pikkuhiljaa paljastua, että tää onkin sulhanen tää herra, mutta tää ei ole morsian tää toinen tää henkilö, eli tää tyttönen. Ja sitten ruvetaan selvittelemään, että miten tähän on päädytty, koska ilta on ollut vauhdikas, on polttarit ollut takana. Ja muisti ei ole ehkä ihan kondiksi. Eli suostui mihin? Hommaamaan puhelintytön. Niinpä tässä kävi. Tilanteet rupeaa sitten selviä, kun joku muistaa jotain ja joku toinen jotain muuta. Okei, no niin. Ja sitten kuvaan astuu Bestman, toinen näistä päähenkilöistä. Ja sun friendis yhtäkkiä meneekin ton vaimonsakaan se pahan siis. Nyt me palaamme taas asian äärelle. Esko hommas tänne Vosun ja sun kaveri oli niin kännissä polttareiden jäljiltä, ettei tajunnut mitä teki. Näin. Aha. Vai? Häh?